Säpiseudun purjehtijat on luvialainen purjehdusseura. Meillä on 500-600 jäsentä ja jäsenistö joskus jossain vaiheessa oli Oulusta Espooseen jäseniä, mutta pääosin tietysti täältä Satakunnasta. Nyt on alkamassa flikkojen seilauskoulun kolmas päivä. Lähdetään kohta purjehtimaan näillä takana olevilla veneillä. Ja meitä tässä kurssilla on nyt 14 aikuista naista, joilla ei ole purjehduskokemusta lainkaan. Flikkojen seilauskoulu järjestetään nyt tänä vuonna kolmatta kertaa. Ja syy, miksi sitä järjestettiin, niin monet naiset kyseli sitä, että kun ei ole nyt purjehduskokemusta, niin mä ajattelen, että järjestetään naisille oma purjehduskoulutus. Mä oon löytänyt SSP:n lapsena äitini kautta. Eli hän on ollut jo purjehdusleirillä silloin, kun hän on itse ollut lapsi. Ja sit mä oon myös ollut niin kuin lapsena purjehdusleirillä joka vuosi, kun pääsin sinne. Ja sit mulla oli pitkä tauko purjehtimisessa. Et nyt sit 3 vuotta sitten varmaankin, niin iski se kipinä, että haluan päästä takaisin. Ja sitten mä tulin just tähän flikkojen seilauskouluun ensimmäiseksi. Ja nyt sitten joka vuosi ollut mukana. Tämä kurssi, sinä vuonna kun mä osallistuin, niin se oli niinku ensimmäistä vuotta. Ja nyt joka vuosi on kyllä ollut niinku enemmän porukkaa. Et ensimmäisen vuonna mä olin itse kurssilaisen ja jatkossa mä oon ollut sitten kipparin tossa noin. Eli kipparina, kun mä oon tossa veneessä, niin sitten mä ohjeistan, että mitä siellä tehdään. Ja sitten kun lähdetään purjehtimaan, niin kippari on tietysti niin se, ketä niin sanotusti määrää siellä veneessä, että mitä tehdään ja kuka tekee ja mitä. Olen ollut käynnistämässä näitä Karhuseudun hankkeita ja vastannut niistä. Ensimmäinen oli Selkämeri kutsuu vuonna 19 ja se lähti liikkeelle veneilyturvallisuuden parantamisesta. Huomattiin, että uusia veneilijöitä tuli pilvin pimein. Paljon veneiden määrä, myynti kasvoi. Haluttiin koulutusta kaikille. Tämä on kaikille avoin koulutus. Ei tarvitse olla seuran jäsen ja me koulutamme ja panostamme veneilyturvallisuuteen. Hankkeet on mahdollistanut juuri sen, että voidaan mainostaa muun muassa, että tiedottaa ihmisille ja kerätä sitä väkeä, niitä osaajia yhteen ja semmoisia, jotka kiinnostaa. Tässä taustalla varustetaan just tätä Flikkaatte seilauskoulua, koulua, joka on nykyisen hankkeen alla. Kun me saadaan tätä laitakarialuetta elävöitettyä, niin se palvelee koko satakuntalaista väkeä.